Tässä oli tää karkkikalakin velhon lapulla. Näyttäisin tuo uiva. Aika nätisti itse asiassa. Terve! Joo, kuten aiemmin lupasin, niin arvotaan kanavan seuraajille pari vaappupakettia. Paketti 1. Joulukalakalenteri karkkikala. Palanen Norssi-projektistani, kultasuomu, sokerimuikku ja kermaturkoosi porraslevyllä. Paketti 2. Joulukalenterikala, kermaturkoosi, norssitekele, kultasuomu ja sokerimuikku porraslevyllä. Paketti 3. Mysteeripaketti. Arvonta on tarkoitettu vain kanavan tilaajille. Jos haluat osallistua, paina peukkua, nappaa videon kuvauksesta sähköpostiosoite ja kirjoita minulle osallistun ja nimimerkki, jolla osallistut arvontaan. Jos on jotain kysymyksiä, niin kirjoittakaa ne videon kommenttikenttään, ei osallistumismailiin. Osallistumiseen on aikaa perjantaihin 19.4. kello 21 asti, jonka jälkeen laitan nimimerkit arvontakoneeseen. Julkaisen arvonnan videolla ja olen sähköpostitse yhteydessä voittajiin saman viikonlopun aikana. Ja ollaanhan ihmisiksi. Jos joku ilkeilee mailin täyteen spämmiä, niin sitten ei arvota kenellekään. Hähä. Hyvää alkanutta viikkoa toivottaa Kovis Lures.